Oikein hyvää sunnuntaipäivää teille jokaiselle ja myöskin sinulle, joka katsot tätä sieltä nauhoituksena sieltä omasta laitteeltasi. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita ja muistanette varmaan ilmoituksestakin, että meillä on tänään yhteislaulu sunnuntai. Tänään saadaan laulaa yhdessä sitten oikein, mä lupaan, että monta laulua. Mutta aloitetaan ensimmäisillä lauluilla heti sitten. Kaivakaapas laulukirjasta laulu numero 82. Jeesus, laulan ilomielin, mun lauluni, ja kiitos taasi sydämin ja kielin matkalla. Myrskyaallot kun sua heittävät, synkkät pilvet usein taivaan peittävät. Muista, että Jeesus myrskyn hiljentää, epäuskon pilvetkin voi hälventää. Laske siunaukset yksittäin, huoma Herran hyvyys päivittäin. Työnsä suuret valtavat, uutta intoa ne sulle antavat. Päivän helle matkalla kun ahdistaa,
Kristi raskas paina Herra vahvistaa. Siunauksen kestävyyttä sulle tuo, pyhä henki aina uutta voimaa suo. Laske siunaukset yksittäin, huoma Herran hyvyys päivittäin. Muista työnsä suuret valtavat, uutta intoa ne sulle antavat. Kun sä katsot rikkautta maailman, muista Jeesus antaa anteen suurimman. Ansaita ei kukaan sitä koskaan voi, lahjana sen taivaasta Jeesus toi. Laske siunauksen yksittäin, huoma Herran hyvyys päivittäin. Muista työnsä suuret valtavat, mutta intoa ne sulle antavat. Matkalla kun vaikeudet yllättää, muista Herra lapsiansa ymmärtää. Enkelinsä lähettää ja lohduttaa, määrän tähän korven tietä johdattaa. Laske siunauksen yksittäin, huoma Herran hyvyys päivittäin. Muista työnsä suuret valtavat, mutta intoa ne sulle antaa. Armorikasta aamupäivää teille minunkin puolestani. Raija mulle nakitti tämmöisen. Mä mieluummin aina isonkin yleisön eessä laulan, kun puhun. Mutta mä oon semmoinen vähän kieleltäni kankia, mutta nousee joitakin ajatuksia mieleen. Ja tänä aamuna 15 kanavalta Charles Stanleyn ohjelmassa oli hyvä opetus siitä, kuinka jokapäiväisessä elämässä meillä itse kullekin tulee semmoisia määrätynlaisia valinnan paikkoja, että kuunnellaanko me vihollisen houkutuksia ja lähdetään astumaan sille puolelle vai kestetäänkö me ne ja luotetaan Jumalan siihen ja armoon. Vihollinen on maalannut meille niin monenlaisia tauluja tänne maailmaan ja houkutuksia, jotka ovat uskovillekin kompastuskiviä monesti. Mutta Jumalalla on kuitenkin suurempi voima ja vaikutus maailmassa. Ja mä uskon, että meistä jokainen haluaa kuitenkin ne kiusaukset välttää. Niitä tulee arkielämän keskellä ja niitä tulee ihan joka paikassa kaikkia uskossa saamme, jos lankeemuksia tapahtuu, niin saamme kuitenkin luottaa siihen, että Jumala on siinäkin armelias ja anteeksi antava, kun me kadumme ja pyydämme. Tämmöinen vain, mulla oli ihan jotakin muuta, mulla oli aivan paniikki, kun mä ajattelin, että mitä mä puhun ja mä raamattuakin lujeskelin täältä tämä. Mutta nyt aamulla sitten, että mä jaan tämmöisen ajatuksen, mitä tuli. Ja rukoillaan tässä nyt sitten tämän tilaisuuden puolesta ja tulevan viikon puolesta ja kaikesta. Kiitos Herra Jeesus siitä, että me saamme tänä päivänä olla sinun omiasi ja pelastettuja. Kiitos siitä, että sä siunaat meitä jokaista tänä päivänä. Herra, tämän ajan keskellä, missä on kaikenlaiset tautiviirukset liikkumassa ja muut. Ja kiitos Jeesus rakas, että varjelet meille, anna meille viisautta elää tämän keskellä. Ja kiitos Jeesus, että siunaat tulevan viikon kaikkien askareet ja tekemiset. Ja siunaat tämä tilaisuus, Herra. Anna Annukalle oikein sana sinun sydämeltäsi. Siunaa häntä ja auta niin, että
oikein jokainen korva ottaa kaiken sieltä, Herra, mitä sinä olet Annukalle puhunut. Kiitos Jeesus, että jäät siunaamaan. Siunaa myös nämä meidän yhteislaulummekin ja kaikki, mitä tässä nyt kokouksen kulkiessa tapahtuukin. Jeesuksen nimessä. Aamen. Pitäneekö mun oikein näin juontajan ominaisuudessa käydä täällä mikrofonin ääressä puhumassa? Eli tosiaan musta on ollut tosi ihana, että mä sain noi miehet esilauliiksi, niin mun on helpompi soittaa. Ja te saatte laulaa heidän kanssaan ja lauletaan seuraavaksi. Nämä on hauska, kun nämä kaikki laulut on tuolta päälle 300. Eli kun avaatte 333, siellä on Jeesuksen mä kanssain tahdon. Ja seuraava laulu 334. Jeesuksesta laulan, Jeesuksesta vaan. Lauletaan nämä laulut ja ensin se 333. Jeesuksen mä kansain tahdon, yksin tunnen uskallaan. Hänen tahdon luonain minä, sanansa turvata. Silloin mitä tehdä en, Jeesuksen turvaten, tahdon käydä nurkumatta, askeleitaan seuraten. Jeesuksen mä kanssain tahdon, usko niin kuin heikko on. Vaaroissa hän rohkaisevi, ihmisturva voimaton. Silloin mitä tehdä en, Jeesuksen turvaten, tahdon käydä nurkumatta, askeleita seuraten. Jeesuksen mä kanssain tahdon, elon tie se vaihtelee, päivän taiste raju ilma, nuoroin mua rohtelee. Silloin mitä tehdä en, Jeesuksen turvaten, tahdon käydä nurkumatta, askeleita seuraten. Jeesuksen mä kanssain tahdon, loppuun saakka johtamaan. Hän mun kuolon virran poikki, kantaa taivaan valkamaan. Silloin mitä pelkää en, Jeesuksen turvaten, tahdon käydä nurkumatta, askeleita seuraten. Anteeksi, en mä Tarja sua unohtanut. Sulla oli tärkeä asia seurakunnalle, niin tule sanomaan se tässä laulujen välissä. Joo, pakollinen mainoskatko, sehän televisiossakin aina, ja hyvän ohjelman välissä, niin täytyy aina sitten olla ne mainokset. Niin, mä haluan nyt mainostaa teille tämmöisiä kirjoja kuin Kutsumuskoetuksella. Tässä on 10 työntekijän, on pastoreita ja muita laulajia, ja heidän
sitten elämän tarinansa vähän, ja missä on ollut niitä koetuksen hetkiä. Ihan tämmöiselle tavalliselle meikäläisellekin tosi hyvä kirja. Olen siitä nyt muutaman lukenut, ja liikuttavaa on tuntee se, että mitä kaikkea he ovat joutuneet kokeen, että kaikkia työntekijöitä ja semmoisia, jotka me täällä vastuuta kantaa, niin kannattaa muistaa rukouksiin, koska ei ole ihan helppoa kaikki. Ja toinen on semmoinen paimenen päiväkirja Klaus Korhoselta. Se kirja, joka mulla oli, niin se on jo myyty, etten voi näyttää sitä nyt tässä. Mutta mä nyt toivoisin, että te tulisitte tilaamaan näitä, koska mä nyt teen tilauksen tuonne Aikamediaan, että tiedän sitten, kuinka paljon nyt on joulu tulossa ja isänpäivää ja kaikkea muuta, niin nämä olisi ihan mielenkiintoisia. Suosittelen kaikille ihan, ei ole välttämättä aina pastorille, vaan ihan kaikille meille. Pastoritkin on ihan hyvä lukea nuo kirjat. Joo, koska niissä on vähän semmoinen, että liika yrittäminen on siellä, tulee yksinäisyys, loppuun palaminen. Ne ei ole keltään meiltä poissa. Et jos me liikaa yritämme, niin voi käydä niin, että me uuvumme. Et kannattaa niitä miettiä. Ja sitten toinen asia, vaikka on lokakuu, niin Aikamedialta tuli jo sitten, että joululehtiä pitäisi alkaa tilaamaan. Jos te taas haluatte muistaa ystäviänne joululehdellä, niin tulkaapa sanomaan, kuinka paljon haluatte niitä, niin otan niitä sitten ja laitan sitten tilauksen menemään. Ja sitten vielä kolmas asia. Täällä on ainakin muutamat henkilöt haluaa joulutervehdyksen laittaa ristinvoittoon, niin otan niitäkin sitten tuolla kirjanmyynnissä vastaan. Kiitoksia. Minä sanon nyt täältä vaan, että lauletaan se seuraava laulu, mikä äsken sanoi. 3, 3, 4. Jeesuksesta laulan, Jeesuksesta vaan, jolta syni suuret anteeksi aina saan. Jolta syni suuret anteeksi aina saan. Hän mun syni suuret poisti verellään. Sitten on tullut Annukan puheenaika. Herra, siunatkoon sinua.
Sydämellistä sunnuntaipäivää sinulle, joka olet tässä meidän rakkaassa Harjavalla helluntaitemppelissä, ja sinulle, joka sieltä sitten myöhemmin ruudun takaa kurkit meidän seurakuntamme tilaisuutta. Mä puhun tänään, tai oikeastaan vastaan kysymykseen, ehkä vain vähän enemmänkin voisi vastata, miksi Raamattu puhuu paljon sydämestä? Ja mä tuossa mietin, että kun Jumala puhuu mun sydämelle, niin Jumala puhuu aina mulle tosi lempeästi, rakkaudellisesti. Ja joskus kun mä oon tehnyt oikein väärin ja syntiäkin, niin silloinkin Jumala puhuu mulle tosi lempeällä äänellä, joskus lujalla, mutta lempeällä. Ja mä jotenkin koen, että ennen kuin mä menen tähän asiaan, niin Jumala on puhunut jotain mun sydämelle. Koen näin jollekin teistä, jotka olette täällä, tai ehkä sinulle, joka katsot tätä myöhemmin. Sinä, joka niin kuin koet, että sä oot tähän tilaisuuteen tullut sellaisen riippuvuuden kanssa, että sä astuit tuon kynnyksen yli ajatellen, mä en koskaan pääse vapaaksi. Sinulle Jumala haluaa sanoa, hän tänään tekee sen, mitä ajattelit, että se ei koskaan ole mahdollista. Ja sinulle, joka oot miettinyt, sä oot uskossa Jeesukseen, että pitäisiköhän minun mennä kasteelle, kun olen uskossa Jeesukseen. Jumala rohkaisee sua, ole rohkea. Raamattu sanoo, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja sinulle, jonka verenpaineet on pilvissä, mä koen, että Jumala sanoo, hän tulee parantamaan sinut. Jeesus on tänään täällä. Me tiedämme sen. Me tiedämme, että Jeesus on tänään täällä. Ajattelkaa, Raamatussa sanotaan 300 kertaa sydän, puhutaan sydämestä. Sen täytyy olla tärkeä asia meille. Sananlaskut 4:23. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Yes. Konstantinopolin arkkipiispa Johannes Krysostomos on sanonut mielestäni aika hyvin. Kun löydät sydämesi oven, huomaat, että se on ovi Jumalan valtakuntaan. Raamatun sydänkäsite viittaa meidän koko olemuksemme keskukseen, eli sitä voidaan oikeastaan pitää meidän elämän toiminnan johtajana. Ulla Dalenin opetuksista mä oon oppinut, että vanha testamentti kuvaa sisäisen ihmisen keskusta sanalla leeb. Ja tämä käsite leeb sisältää ihmisen ajattelu, motivaation, tunteet ja tahdon. Ja vanhasta testamentista löydetään useita esimerkkejä tämän leeb-sanan käytöstä. Sillä viitataan esimerkiksi ihmissydämeen viisauden asuinsijana, ihmissydämeen valintoihin, niin kuin tässä jo kuulimme, ja sydämen petollisuuteen. Luetaan Raamatusta ihan yksi esimerkki näistä. Mitä tapahtui, kun Salomo anoi Jumalalta viisautta, ymmärrystä? Ensimmäinen kuningasten kirja 3:12. Minä teen sanojesi mukaan. Minä annan sinulle viisaan ja ymmärtäväisen sydämen, niin ettei sinun vertaistasi ole ollut ennen sinua, eikä tule sinun jälkeesi. Vau. Sitten luetaan Rehabeamin valintatilanteesta. Tämä on aivan suoraan jatkoa sille, mitä tässä Pertulta jo kuultiin, nämä kaksi seuraavaa. Toinen aikakirja, 12:14. Rehabeam teki sitä, mikä on pahaa, sillä hän ei kiinnittänyt sydäntään etsimään Herraa. Mutta ollaan huoleti, jos näin on meille käynyt, niin kuin minulle usein, niin
se lempeä Jumalan ääni muistuttaa meitä ja on niin aina anteeksi antava. Sitten luetaan sydämen petollisuudesta kohdasta, missä nostetaan esille epäjumalat ja niiden tekijät. Jesaja 44 ja 20. Joka seuraa sitä, mikä on tuhkaa, hänen petetty sydämensä vie hänet harhaan. Ei hän voi pelastaa sieluansa eikä sanoa, tämähän on valhetta, mikä on oikeassa kädessäni. Sitten taas Uuden testamentin puolella vastaava ihmissydäntä kuvaava sana on kardia. Sairaanhoitajat tietää kardiologit. Mutta ajatelkaa, Raamattu tuntee tämän sanan alkukielellä. Myös se kuvaa sisäisen maailman haluja, tunteita, ymmärrystä, ajatuksia. Jeesus käyttää tätä kardia-sanaa kuvaamaan sekä puhdasta sydäntä, joka näkee Jumalan, että anteeksi antamusta, joka lähtee sieltä sydämestä. Matteuksen evankeliumin 5. luvussa jakeessa 8 sanotaan. Autuaita. Mä muuten joskus lapsena mietin, mitä ne autuaat on, niin äiti sanoi, että ne on semmoisia ylionnellisia. En tiedä, oliko se ihan teologisesti oikein, mutta mä oon aina sen jälkeen ajatellut, että se on niin. Eli autuaita ovat puhdas sydämiset, eli ylionnellisia mun teologiassa, sillä he saavat nähdä Jumalan. Ja sitten tähän anteeksiantamukseen ihan vaan viittaa Matteuksen evankeliumista, voitte lukea sieltä enemmänkin on siitä tekstiä, mutta 18. luku jäi 35. Näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. Mä en nyt lue sitä koko juttua, mutta te voitte sieltä lukea. Eli sydämestä on tärkeää antaa anteeksi, ei vain huulilla. Mä en nyt tässä puheessa puhu varsinaisesti anteeksiantamuksesta, niin siksi en siihen enempää. Mutta mulla on kolme teemaa, jotka mä nostan tänään esille. Yksi, sydän Jumalan asumuksena. Kaksi, kuulijainen sydän. Kolme, murtunut sydän. Ja ensimmäiseksi vähän tarkastellaan sydäntä Jumalan asumuksena. Ja en tarkastele nyt sitä, joka täällä pumputtaa, jota kardiologit tutkii, vaan sitä jotain syvempää. Vanhan testamentin alkulehdiltä lähtien Jumala on osoittanut haluavansa asua kansansa keskellä. Se on musta aika ihmeellistä. Ilmestysmaja, se Jumalan telttatemppeli, erämaanvaelluksen aikana oli Jumalan ensimmäinen asumus langenneen ihmiskunnan keskellä. Oli aika suuri työ saada se asumus Jumalan mielenmukaiseen tilaa. Ja Jumala antoi sille itse ohjeet ja tarkan työnkuvan, miten sitä tulee työstää. Ja sen valmistuttua hänen henkensä ilmestyi voimallisesti kaiken kansan nähtäväksi. Luetaan tästä tapahtumasta toisesta Mooseksen kirjasta, luku 25, jae 9. Toinen Mooseksen kirja, luku 25, jae 9. Tehkää asumus ja kaikki sen esineet tarkoin sen mallin mukaan, jonka minä sinulle näytän. Keskeistä oli, että Jumalan asumus tuli rakentaa tarkoin sen mallin mukaan, jonka Jumala oli Moosekselle antanut. Jumalan asumus kansansa keskellä vaihtui temppeliksi, sitten Salomon hallituskaudella, ja sitten kului aikaa ja rakentajatkin oli jo vaihtunut. Mutta keskeistä oli edelleen Jumalan tahto asua kansansa keskellä ja Jumalan asumuksen valmiiksi saattaminen hänen tarkkojen ohjeiden mukaan. Luetaan täältä ensimmäisestä aikakirjasta, luku 28, 3 jaetta, jae 11 ja 19 ja 20. Ensimmäinen aikakirja, luku 28, jakeet 11 ja 19-20. Sitten Daavid antoi pojalleen Salomolle mallin temppelin eteishallista ja sen sivukammioista, aarrekammioista, yläsaleista, sisähuoneista ja siitä huoneesta, jossa armoistuin oli. Daavid sanoi, tämä kaikki on kirjoituksissa, joka on lähtenyt Herran kädestä. Hän on opettanut minulle kaikki tämän mallin tehtävät työt. Daavid sanoi pojalleen Salomolle, ole luja ja rohkea. Ryhdy työhön, älä pelkää,
äläkä arkaile, sillä Herra sinun Jumalasi, minun Jumalani on sinun kanssasi. Hän ei jätä sinua eikä hylkää sinua, jotta saisit valmiiksi kaiken, mitä Herran kaikki Herran temppelissä tehtävät työt. Tänäänkin meillä on samanlainen Herra Jeesus Kristus keskellämme. Mitä sitten tapahtui, kun ilmestysmaja valmistui ja kun Salomon temppeli valmistui? Jumalan kirkkaus ilmestyi. Luetaan toisesta aikakirjasta, luvusta 7, 3 ensimmäistä jaetta. Toinen aikakirja, luku 7, 3 ensimmäistä jaetta. Kun Salomo oli lakannut rukoilemasta, taivaasta lankesi tuli, joka kulutti polttouhrin ja teurasuhrit, ja Herran kirkkaus täytti temppelin, niin etteivät papit voineet mennä Herran temppeliin, sillä Herran kirkkaus täytti sen. Kun kaikki israelilaiset näkivät tulen lankeavan alas ja Herran kirkkauden olevan temppelin yllä, he polvistuivat kivetyllä pihalla maahan kasvoilleen, kumarsivat ja ylistivät Herraa sanoen, hän on hyvä, hänen armonsa pysyy ikuisesti. Sitten kun mietitään Stefanusta, niin hän kertasi viimeisessä puheessaan ennen kivitystään tätä Israelin kansan historiaa. Hän muistutti kuulijoita siitä, kuinka Jumalan asumus oman kansansa keskellä oli ensin ilmestysmaja, sitten Jerusalemin temppeli ja tänään jotain aivan muuta. Luetaan apostolien teot, luku 7, jakeet 48 ja 49. Korkein ei kuitenkaan asu käsin tehdyissä huoneissa, sillä näin sanoo profeetta. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa minun jalkojeni astinlauta. Millaisen huoneen te minulle rakentaisitte, sanoo Herra, tai mikä paikka olisi minun leposijani? Paavali aivan kuin jatkoi siitä, mihin Stefanuksen puhe päättyi. Hän puhui Jumalan asumuksesta meidän sydämessämme, sekä meidän henkilökohtaisesti että yhdessä näin seurakunnan jäseninä. Ja mulla oli tänään sellainen aamuhetki ennen tätä hetkeä, kun tähän tulin ja tähän kokouksen istumaan etupenkkiin, että mä koin, että meillä oli yksi sydän. Me tuolla rukoilimme yhdessä ja mä koin jotain tästä. Uskoon tultuamme Jumala alkaa remontoida sisintämme asumuksenaan. Koska viimeksi ajattelit, että Jumala asuu sinussa. Kaikki mitä hänessä on, on sinussa. Miten usein itse ainakin niin kuin näen sen oman vajavaisuuteni ja miten usein ne meidän vajavainen elämän tarina on niin kuin enemmän päällä kuin se, että hei, Jeesus asuu minussa. Jos me on Jeesukselle kerran elämämme annettu ohjaksi ne. Kun mä pidin ensimmäisiä saarnoja, niin siitä on jo aika pitkä aika, niin mä jännitin aivan valtavasti. Mutta mä kuulin sellaista opetusta, että kun mä puhun ja on tässä, olkoon nyt vaikka pöntön takana tai missä olenkin, en mä ole yksin. Mä olen kumppanuudessa Jeesuksen kanssa. Vau! Mä halusin tarttua tähän totuuteen. Jumalan asumus meissä. Missä sinä tarvit tänään tämän tiedon, että kaikkivaltias Jumala asuu ja vaikuttaa sinussa? Onko työpaikallasi, perheessäsi, suvussasi tai jossain muualla tilanne, jossa sinun tulee tarttua tähän ihanaan tietoisuuteen, joka löytyy Kolossalaiskirjeen ensimmäisestä luvusta ja jakeesta 27. Kristus teissä, kirkkauden toivo. Lue vielä Efesolaiskirjeen 3. luvusta, jakeet 16 ja 17.
Efesolaiskirja luku 3 ja 16 ja 17. Rukoilen, että hän henkensä kautta suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa, niin että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Jos et ole vielä antanut elämääsi Jeesukselle, et ole vielä varma, että Jeesus on sun elämässä Herra ja asuu sun sydämessä, sä voit sen päätöksen tehdä vaikka tällä hetkellä. Raamattu lupaa Jeremian kirja luku 29, jakeet 13 ja 14 jakeen alkuosassa. Te etsitte minua ja löydätte minut, kun etsitte minua kaikesta sydämestänne. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Mahtava kohta, Jeremia 29 ja kestä 13. Kaikesta sydämestänne. Ja Johanneksen evankeliumi Uudessa testamentissa luku 1 ja 27. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Voit ihan omien sanoin pyytää syntejäsi anteeksi ja Jeesusta elämäsi Herraksi. On ollut ihana nähdä lähes viikoittain tai sanotaan kuukausittain aina joku ihminen sieltä tulla tupsahtaa Jeesuksen oma omistukseen. Se on ihanaa. Toiseksi pohditaan, millainen on Raamatun mukaan kuuliainen sydän. Sydämen asenne sanelee pitkälti se meidän kuuliaisuuden lujuuden ja sen, miten itse me koetaan kuuliaisuus. Ja motiivi ratkaisee sitten paljolti sen, millä tavoin ihminen kokee iloa palvelutyössä. Niin kuin kuulimme, me voidaan uupua ja väsyä, ei tarvitse olla palkattu työntekijä. Me olemme kaikki yhtä lailla työntekijöitä tällä Jumalan pellolla, jos nyt näin käytän tämmöistä kielikuvaa. Eli tässä seurakuntaelämässä. Kyse ei ole mun mielestä tekemisestä tai tekemättä jättämisestä, vaan sydämen asenteesta, jonka pohjalta me tehdään valintoja. Ja mulle toi sana kuuliaisuus, tottelevaisuus tai mitä synonyymiä me halutaankaan käyttää, niin se kuulostaa jotenkin semmoiselta äkkiseltä vaatimusten viidakolta. Tulee vähän semmoinen ei oikein kiva sana. Mutta mä haluan tänään nostaa sen takaa jotain tosi vapauttavaa ja syvää, jonka mä löysin tässä viime aikoina on löytänyt. Mä toivottavasti osaan sen sanoa niin, että ymmärrät. Paavali kirjoittaa galattalaisille vapaudesta Kristuksessa näin. Galattalaiskirje 5. luku jakeesta 6 sieltä loppuosasta. Galattalaiskirje 5. luku jakeen 6 loppuosa. Tärkeää on rakkaudessa vaikuttava usko. Mä oon huomannut, että silloin kun Jumalan rakkaus saa olla mun vaikuttimena mun tekemisieni ja mun palvelemiseeni, niin mä koin valtavaa vapautta, rauhaa ja iloa. Se ihan kupli. Ja sitten kun mun kuuliaisuuteni nousee semmoista, että mulla on semmoinen velvollisuus, että mun pitää tää tehdä, niin mä kyllä turhaudun. Mä väsyn. Mä en tiedä, onko teille käynyt koskaan näin. Mä oon nyt ollut perjantai-iltaisin tuolla kaupungin nuorisotilassa meidän seurakunnan järjestämässä gospelkuppilassa. Niin yksi rohkaiseva hetki, jolla mä elän monta viikkoa taas, oli tässä muutama viikko sitten, kun sanoin nuorille, että minusta teidän kanssa on sitten mukava olla täällä. Mä ihan virkistyn aina täällä, kun se on totta. Niin yksi poika sanoi mulle, katso suurilla silmillä ja sanoi, että me tiedämme sen. Uskon, että nämä monesti vaikeita kokeneet nuoret ja välillä aika villinäkin olevat näkevät Jeesuksen rakkauden. Jeesus haluaa näyttää, että hän välittää näistä nuorista. Ja kun ei muita halukkaita tuntunut olevan, niin lähetti tällaisen hätäisen, iltaunisen, monin tavoin puutteellisen, keski-ikäisen naisen rakastaa heitä rakkaudella. Ja mä koen, että mä oon etuoikeutettu. Ja se on täysin armoa. Tiedän sen. Kun mä pyysin vuosia sitten, että Jumala antaisi mulle rakkautta ja yhden nuoren Harjavallasta, jota rakastaa hänen rakkaudellaan, niin Jumala suuressa armossaan ja rakkaudessaan, mä laskeskelin tuossa
että niitä on varmaan näiden vuosien aikana ollut jo 100. Miksi mä kerron teille tämän esimerkin? Havainnollistaakseni, että Jumalan rakkaus on avain kaikkeen. Ehkä sinäkin olet vähätellyt kykyjäs, mahdollisuuksias, kuten minäkin. Jos joku olisi sanonut mulle 20 vuotta sitten, että mä teen jotain sellaista, mitä mä nykyisin teen, en olisi ikinä uskonut. Mutta Jeesus on siellä sydämessä, niin Jeesuksen kanssa me voidaan nähdä ihmeellisiä asioita. Se fokus kun on Jeesuksen rakkaudessa, Jeesuksen mahdollisuuksissa. Raamatussa on paljon aivan mahtavia käskyjä ja lupauksia. Muistatko, mikä suurin niistä oli? Fariseuksen kysyessä Jeesukselta, mikä on suurin käsky? Jeesus vastaa Matteuksen evankeliumissa luku 22 ja 37 ja 38. Matteus 22, 37 ja 38. Jeesus vastasi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Vau, ei tässä ollut mitään hienoja asioita, vaan itse asiassa rakkaus on suurin ja hienoin. Se on se suurin, ei se, että mä en osaa laulaa kenties, tai mä en osaa puhua, tai mä oon kauhean ujo, mä en uskallisi katsoa ketään silmiin. Sekään ei ole este. Jumala käyttää sinua, joka koet olevasi tosi heikko. Jumala käyttää sinua siellä, mistä kukaan muu ei voi olla käytössä. Mua liikuttaa, koska mä kohtaan paljon sellaisia ihmisiä viikoittain, jotka on kokenut kovia elämässä. Ja mä oon nähnyt, miten Jumala armossaan käyttää jokaista. Kuuliaisuus Jumalaa kohtaan siis kumpuaa sydämen maaperän asenteesta. Kuten esimerkiksi kylväjävertauksesta me voitaisiin Markuksen evankeliumista lukea. En nyt lue, mutta lue kotona sieltä. Luen Matteus 6, luku ja 21. Matteuksen evankeliumi luku 6 ja 21. Missä on aarteesi? Siellä on myös sydämesi. Ja Hesekiel 36 ja 26. Minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan sisimpään. Minä otan kivisydämen pois teidän sisältänne ja annan teille lihasydämen. Vau, aika hyvä vaihtokauppa. Sitten kolmanneksi pohditaan, mitä Raamattu puhuu murtuneesta sydämestä. Ehkä juuri tänään tunnet olevasi rikottu astia, jolla on murtunut sydän. Ja mä luen sulle Raamatusta lohduttavia sanoja, jotka löytyy seuraavista kohdista. Psalmi 34 ja 19. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Ja sitten mä luen psalmista 51 jakeen 19. Ja jättäkää se siitä auki, koska mä jatkan vielä siitä sitten kohta. Eli psalmi 51 ja 19. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särkynyttä ja murtunutta sydäntä et sinä, Jumala, halveksi. Särkyneisyydellä on jotain tekemistä romahtaneiden raunioiden ja murtuneiden muurien kanssa. Mitä? Jatketaan tästä nyt vielä jae 20. Tee laupeudessasi hyvää Sionille, rakenna Jerusalemin muurit. Ensin on siis sanottu, että Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki, särkynyttä ja murtunutta sydäntä et sinä Jumala halveksi. Ja jatketaan, tee laupeudessasi hyvää Sionille, rakenna Jerusalemin muurit. Jumala yhdisti Jerusalemin muurit särkyneisyyteen. Luetaan Raamatusta tilanteesta, jossa Nehemia tarkastaa Jerusalemin muureja. Nehemia 2, jae 12 ja jae 15. Nehemian kirja luku 2, jae 12 ja 15. Minä nousin yöllä muutamien miesten kanssa, en ollut ilmoittanut kenellekään, mitä Jumalani oli pannut sydämelleni ja määrännyt tehtäväksi Jerusalemin hyväksi.
Minulla ei ollut mukanani muita juhtia kuin se, jolla ratsastin. Niinpä ratsastin yöllä ylös laakson kautta ja tarkastelin muuria. Sitten palasin laaksoportin kautta takaisin kaupunkiin. Siellä yön pimeydessä Nehemia tarkastelee muuria. Ja tässä käytetään hebrean kielistä sanaa shabar. Ja tätä samaa sanaa, eli tarkasti muuria, niin käytetään merkityksessä tässä, missä luettiin psalmi 51:19, särjetty sydän. Onko sulla ollut sellainen teologia, että kun sun sydän on särkynyt, niin ei susta ole mihinkään? Aattele, särjetty sydän ja tarkastaa muuria. Erikoista. Saattaa tulla ensimmäinen ajatus, että Nehemia tuli murtuneeksi, kun hän oli monta päivää itkenyt ja paastonut rukoillut Jumalan edessä. Luetaan Nehemia 1:4. Tämän kuultuani minä istuin monta päivää itken ja murehtin ja minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Mutta nyt kun mä oon vähän tutkinut tätä syvemmin, niin mä ajattelisin, että Nehemian itku ja tunnustus oli vasta alkumurtumiselle. Monesti me ajatellaan, että se on se murtuminen. Nehemian sydän ei ollut täydellisesti murtunut ennen kuin hän tuli Jerusalemiin, näki rauniot ja päätti tehdä asialle jotakin. Nehemia olisi voinut pysyä kuninkaan hovissa siellä Suusanin palatsissa. Hänellä olisi voinut olla itkukohtauksia ja valituksen aikoja, päivien paastoja, rukousta, tunnustamista. Ne on siis ihan hyviä asioita. Mutta siltikään hänellä ei olisi ollut särjetty ja murtunut sydän. Tämä puhutteli mua. Sana levisi, että oli tuleva mies, joka katsoisi Israelin parasta. Luetaan sieltä Nehemian kirjan toisesta luvusta ja 20. Minä vastasin heille, taivaan Jumala antaa meille menestystä ja me, hänen palvelijansa, ryhdymme rakentamaan. Teillä ei ole mitään osuutta eikä oikeutta Jerusalemiin. Eikä teistä jää tänne muistoa. Nehemia sanoi muutamaa jaetta aiemmin siellä jakessa 12. En ollut ilmoittanut kenellekään, mitä Jumalani oli pannut sydämelleni ja määrännyt tehtäväksi Jerusalemin hyväksi. Nehemia siis ratsasti aasilla muurin ulkopuolelle, tarkastelee siellä muuria. Ja siis hebrean kielellä tämä tarkoittaa, hänen sydämensä särkyi kahdella tavalla. Ensiksi se särkyi tuskasta raunioiden tähden ja toiseksi uudelleen rakentamisen toivosta. Mä kerron yhden esimerkin ihan tästä viime viikolta. Olin kuullut yhdeltä nuorelta niin järkyttävän tarinan, että mun sydän murtui. Mä kuuntelen paljon vaikeita tarinoita, mutta se meni jotenkin yli. Ja kun mä siitä tilanteesta tulin kotiin ja nukuin yöni, niin mä heräsin aamulla, niin Pyhä Henki, kun mun särky tuskasta raunioiden tähden sydän, niin Pyhä Henki täytti mut uuden rakentamisen toivolla. Nimittäin Pyhä Henki sanoi mulle, monta näistä nuorista, jotka tänään sä näet aivan toivottomana, on kerran taivaassa mun luona. Jotain tästä, mitä mä puhun, mä oon kokenut viimeisten viikkojen aikana. Se on jotain niin syvää, että mä en tiedä, osaanko mä sanoa sitä sulle. Mutta meillä on ihmeellinen Jeesus. Silloin kun me olemme heikoilla, meissä ei ole mitään, niin Jeesuksessa on kaikki. Jeesus asuu meissä. Jee. Se on jotain niin käsittämätöntä. Siis Jumalan mielestä särkynyt sydän on tällaista. Sydän, joka näkee seurakunnat, perheet raunioina, kokee Herran tuskaa. Se katsoo syvälle sisään ja näkee, kuten Daavid näki, oman epäonnistumisensa ja huutaa, Herra, minä olen tehnyt murtuman muuriin, minä olen halveksinut sinun pyhää todistustasi, syntini musertavat minut, näin ei voi jatkua. Mutta siinä murtuneisuudessa on se toinen puoli. Todella murtunut sydän on kuullut Jumalan sanovan, minä parannan, minä eheytän, minä rakennan. Hankkiudu eroon roskasta ja ryhdy työhön korjaamaan halkeamia. Mä haastan meitä kaikkia tähän.
Jeesus on meidän kanssa ja meissä. Kaikki on Jeesuksessa mahdollista. Ei tässä ole meillä paljonkaan osuutta. Jumala haluaa vahvistaa sinua, kuten Danielia. Lue vielä Danielin kirjan 10. luku ja 12. Sillä sanasi on kuultu ensimmäisestä päivästä lähtien, jona käänsit sydämesi etsimään ymmärrystä ja nöyrtymään Jumalasi edessä. Etsitään sydämestämme Jumalaa kaikissa niissä asioissa, mitkä on tänä ihan mahdottomalta tuntuvia. Samanlaista täydellistä varmuutta Jumala haluaa valaa meihin. Parantuminen ja uudelleen rakentaminen tulevat tapahtumaan. Sinun perhekuntasi, meidän seurakunnan, meidän kaupungin, meidän maan ja aina maailman ääriin saakka. Se tulee tapahtumaan Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren tähden. Yhteenvetona puheesta. 1. Meidän sydämemme on Jumalan asunto. 2. Kuulijainen sydän ammentaa Jumalan rakkaudesta. 3. Murtuneen sydämen Jumala parantaa ja rakentaa. Särkynyt sydän täyttyy tuskalla raunioiden tähden ja uudelleen rakentamisen toivolla. Amen. Käydään tässä yhdessä rukoilemaan. Ja jos sinulla on rukousaiheita, niin voit vaikka kättä kohotella merkiksi, niin Jumala näkee vielä paremmin ja minäkin jonkun käden siellä aika monta vilahtaa. Ja sinäkin, joka tätä katsot ruudun takaa myöhemmin, Jumala näkee sinunkin asiasi. Kiitos Jeesus, sinä olet tänään tässä. Kaikkivaltias Jumala, rakastava Jumala, joka lempeästi puhut meille. Kiitos, että sä vaan haluat, että me käännytään sun puoleen. Kiitos, että sun rakkaus on avain. Herra, anna meidän saada nähdä, mitä sinä näet. Anna meidän saada nähdä se toivo, kun sulla on se aina, jos se on hukkunut. Kiitos Jeesus, että saa kaiken rakkauden lohdutuksen ja toivon ja anteeksiantamuksen ja armon Jumala tänäänkin. Jeesuksen veren kautta, Jeesus sun nimen kautta me pyydetään tänään, että me saadaan nähdä jotain siitä, mitä sinä olet. Herra, murra sinä sellaisia kahleita ja esteitä, mikä on tullut, että me ei aina nähdä sitä mahtavaa potentiaalia, mikä Jeesus sinun veressä on. Sinun nimessä Jeesus on. Kiitos, että sinä tänäänkin toimit täällä ja tiedät tarkalleen, mitä siellä käsien noston takana oli. Sinä tiedät ihan jokaisen ajatuksenkin, mikä siellä oli. Mä pyydän, että ensi viikolla tulee jo monta sellaista toivon pilkahdusta. Jos ei vielä konkretiaa käytännön asioissa, niin toivo jo sydämessä, tämä mennään läpi, kun Jeesus on minun kanssani. Jeesus, kiitos, että sä valat semmoista toivoa, että joku, joka on hukannut sen jo monta viikkoa sitten, saa sen takaisin. Kiitos, että sinussa on kaikki. Kiitos, että sinussa on kaikki, mitä me tarvitsemme. Ihana Jeesus, jää siunaa meitä. Kiitos, että sinä teet työtäsi meissä, Jeesuksen pyhässä nimessä ja veressä. Amen. Kiitos Annukka tästä ihanasta sanasta, minkä meille jaoit. Jatketaan vielä parilla laululla. Nyt mä lunttaan ne numerot tuolta. Lauletaan ensimmäisenä tämmöinen laulu kuin 626. On maa, on maa, on taivaan kaunis maa, lauletaan siellä kertosäkeistössä. Ja toisena lauluna 151. Herra olkoon teidän kanssanne, kunnes kohdataan kerran luona Jeesuksen.
olkoon teidän kanssanne. Herra, olkoon teidän kanssanne, käsillään hän aina kantaa, manna päivittäin myös antaa. Herra, olkoon teidän kanssanne, kunnes kohdataan Herran luona Jeesuksen. Kunnes kohdataan, Herra, olkoon teidän kanssanne. Herra, olkoon teidän kanssanne. Voimallaan hän heikot täyttää, työssään tahtoo myöskin käyttää. Herra, olkoon teidän kanssanne, kunnes kohdataan, kohdataan Herran luona Jeesuksen. Kunnes kohdataan, kohdataan Herra, olkoon teidän kanssanne. Herra, olkoon teidän kanssanne, rinnallanne täällä kulkee, armohonsa aina sulkee. Herra, olkoon teidän kanssanne, kunnes kohdataan Herran luona Jeesuksen. Kunnes kohdataan, kohdataan Herra, olkoon teidän kanssanne.